Tässä oli joku mielipidemittaus, jossa kysyttiin suomalaisilta, kuinka paljon kansalaiset luottaa eri ammatissa oleviin ihmisiin. Ja poliitikkojen luottamus jäi 7%. Siis 7% suomalaisista luottaa poliitikkoihin. No, mitä sille sitten pitäisi tehdä? Ei se siitä haukkumalla parane, eikä se parane valittamalla, eikä se parane kampittamalla kavereita, vaan kyllä tässä on oikeastaan tasan yksi mahdollisuus. Ja se on se, että meidän täytyy ruveta puhaltamaan yhteiseen hiileen ja meidän täytyy olla paljon kriittisempiä ja pystyä käsittelemään näitä asioita sillä lailla, että haetaan oikeasti niitä ratkaisuja niihin asioihin. Kyllä ne sieltä löytyy ne ratkaisut, mutta se vaatii paljon työtä ja se vaatii todella intohimoista paneutumista näihin asioihin. Sen takia mä oon nyt tässä.